tiedä ollaanko tätä, tai uskoisin, että meillä on esitelty tätä meidän aittaa. Ja tää on vähän ollut semmonen, että jäänyt vähän pienemmälle huomiolle siinä, että se on tosiaan toiminut tuossa lautatavarasäilönä ja muuta. Noin. Vaikuttaa yhden käden taktiikka. Mut joo, täällä on kaiken näköistä talvisäilötyyppistä hommaa, mutta itsessään niin tää on ihan kiva, kovinkin hyödynnettävä tila. Sitten vähän tosta noin, niin näkee, että siellä on niinku, tonne vois laittaa en minä tiedä parvenko se sitten olisi ja sit muuten, niin kyllähän täällä niinku mahtus paljon tekemään asioita, että esimerkiksi tuolla, niin en mä tiedä, siellä voisi olla vaikka kööki. Tuolla voisi olla vaikka, en tiedä, jonkunnäköinen sisähuussi. Täällä voisi olla jonkunnäköinen makuosasto. En tiedä sitten mitä tossa olisi. Tai sitten kokonaisuudessaan vaan niin kokonaan makuosasto ja tää olisi tämmönen iso maku mökki. Täytyy kehua itteensä siinä, että en ole saanut vieläkään aikaiseksi tätä asiaa. Siis kun täällä on näitä asioita niin paljon tehtävänä ja muuta. Ja voihan aina selittää tolla, että kun mä olen jotenkin todella hyvä katkaisee näitä videoita kesken kaiken. Mä olin siis selittää sitä siinä videolla, että tai edellisessä pätkässä, että voi aina selittää kaikkea, että tässä on ollut kaiken näköistä muuta. Mutta nämä on niinku semmoisia asioita että jos jää tämmöiset niinku kolot täältä, että linnut pääsee tyyliin tänne sisälle. En mä tiedä miksei ne tuu tänne. Ehkä tää ei ole linnuille mieleinen tää sisäosuus. Mutta siis, että kerta kaikkiaan ne tulee vaikka suttaamaan näitä tavaroita täällä sisällä, niin kyllähän sitä pitäisi saada niinku tukkoon nämä kolot. Mut näin on vaan käynyt, että en ole saanut koloja tukkoon. Ja sitten toivottavasti mä en toista tätä, mutta että siis tommoset, niin mä en kerta kaikkiaan tiedä, että en mä ne varmaan siinä uretaania puske koko pätkää täyteen, niin kuin toi kolo tossa. Mä tiedän, että noin mä voin laittaa jonkun laudan siihen ja tai en mä, niin, no en edes tiedä, että mitä mä meinaan niillä tehdä, että saan noin tukkoon sitten. Mutta just, että tämän tyyliset niin kuin hirren kolot siellä, että kyllä mä nää osaan nyt tietysti tukkia tosta. Ja minkä tähden näistä näkyy ilma tuolla on se, että nuo eläimet vetää niitä tuolla ulkopuolelle. Toikin on tukittu. Ja tuossa lukee ehkä villa. Mutta joka tapauksessa niin siinäkin on kolo nyt. Ja mä oon täyttänyt se aivan tasan nämä kaikki kolot, niin elukat vetää ne sitten tuolta ulkopuolelta johonkin pesätarpeisiin. Hyvä vaan, jos tulee käyttöön ne siltä osin. Mut niin siis tää on ihan mahtava näkymä täältä. Että esimerkiksi tonne pistäisi kattoikkuna. Siinä on ainakin ulkopuolella on tommonen feikki kolo tossa lukee luukku. Niin esimerkiksi tosta, että jos tekisi sen kattoparven tohon, niin olisihan se siisti näkymä sieltä. Mä en nyt oikeasti käytännössä tiedä, että kuinka realistinen tommonen kattoparvi tohon olisi. Että nukkuisi siellä tai muuta, mutta että kyllä tässä niinku minun käsittääkseni sen verran tilaa olisi, että siihen pystyisi niinku laittamaan sen ja sitten näkymä olisi sen mukana. Se on tosi upea, vielä kun pikkusen korkeammalla menee, niin tuo järvi on tosi upean näköinen siitä. Niin siinä mielessä niin tää on vähän niinku tämmönen hukkaan heitetty
mökkerö tää meidän aitta. Tän mökin lattia tosiaan, niin se on tuommoista komiaa materiaalia, mutta kun tässä on semmonen, tää on jäänyt kesken silloin edelliseltä, niin se ongelma on siinä, että siellä alla on, mun mielestä siellä on tuulensuojalevyt ja sitten siellä on villa. Tuolta on jäänyt keskenkin, että mä tuon tuolta ulkopistokkeesta tuon sähkön tänne, että saato valon tänne. Niin no, miksi mä laittanut sinne, koska näkisi paremmin tässä, mutta että, ja sitten kamera tuossa ulkona kuvaa kanssa, niin tulee sähkö siihen, mutta että toi jäänyt kesken sillä, että tuolla on niinku kokonaan kolo tossa ja villa muutenkin, niin jaa, kyllähän siellä joku on muuten täällä asustanutkin käynyt paskomassa. Onko se nyt se, en mä tiedä, supi vai mikä täällä nyt, täällä kuulemma niitä on. Voi olla, että asustaa täällä. On niin iso kolo tossa, että tiedä vaikka pesä olisi tuolla Finfoamin alla. Mutta siis tuolla alla niin on villa ja sitten mun mielestä se on niinku tuulensuojalevy tosiaan siellä, pitää sitä siellä paikallaan. Ja siis täällä haisee hiirenpissa ja kaiken maailman muut. Toi meidän ei se nyt mun ole, se on meidän päämökki, niin tosiaan niin siellä oli tietysti kaikki lattiat oli aivan hiiren syömää villaa ja tiedä mitä siellä kaikkea sitten oli. Ja sieltä vaihdettiin Finfoamiksi sitten noin lattiavillat ja näin edespäin. Täällä olisi vähän niin kuin sama juttu, mutta täällä on vaan tää lattialankku pikkusen jynkympää sitten. Mutta mä oon niinku miettinyt kanssa, että jos tää on vaan kesäkäytössä, niin että jos sit vaan ottaisi sen levyt sieltä alta pois ja ne kakkaset villat ja näin edespäin, niin saisi siitä sitten semmoisen niinku, no saisi se hajun pois, että varsinkin kun on satanut, niin tai keväällä kun on vähän kosteampaa, niin täällä on aika semmoinen hauska tuoksu. Totta kai jos on kakka tuolla nurkassa, niin sekin tietysti voi vaikuttaa asiaan, mutta yleensä täällä ei ole ollut, että nyt on löytänyt joku otus tänne. Mutta joo, kuiva tämä on, se on hyvä puoli, että tuli ainakin toi katto tonne, että ei ollut mikään mätämörskä täällä sitten odottaa. Se noin hirret on aika jees sitten kanssa, että on nähnyt YouTubessa varsinkin, niin kaikennäköisiä videoita, missä on todella huonokuntoisia hirsiä, mutta nämä hirret on aika hyvässä kunnossa ja mitä siellä nyt sitten huonokuntoista on, niin ne voi sitten korjailla. Semmonen tuuri täällä meidän aitassa, mikä on jäänyt aika paljon pienemmälle huomiolle sitten, että toi mörskä tuolla ulkona, mikä tästä ikkunasta näkyy, niin on saanut enemmän huomioaikaa ja näin edespäin. Mulla oli aikaa tehdä tietysti tämä video tässä, kun perhe on hiihtelemässä siinä ja siellä näkyy meidän Sanny avanto, missä käytiin sitten eilen. En tiedä, oliko ekaa kertaa elämässäni kävi avannossa, mutta semmoista. Mä päätän nyt tähän. Tää on ihan hirveän pitkä ollut ja kiva, jaksoit kuunnella ja näin, niin jatketaan varmaan keväällä sitten näistä samoista seteistä. Hei, kyllä mä käyn nyt vielä ulkona. Otetaan se sitten seuraavaan pätkään tai tähän videon päätteeksi, mutta täytyy tosiaan ne perustussetit näyttää, että mikä oli se kesän niin kuin epistola tossa, että mitä mä meinaan tehdä. No niin, tässä aita ulkopuolella nyt sitten puolestaan ja tässä sen näkeekin, että kuin keskeeräinen tää juttu on. Tosta niin silloin kun ostettiin mökki, niin oli ensimmäisiä juttuja, että kyselin näistä haljenneista kivetyksistä tossa. Joka vuosi mä huomaan, että siinä olisi mukaan uutta halkeamaa, mutta ei ne taida kauheasti olla totuutta, että kyllä ne on pysynyt siinä, mutta kyllä näille niin kuin jotain pitäisi tehdä. Ja tänä vuonna olisi nyt sitten tosiaan
niin kuin muutenkin toi aitta, niin olisi tarkoitus antaa sille vähän enemmän huomiota. Ja tämähän on suoraan maassa kiinni, mikä ei ole todellakaan mun mieleeni. Et en tiedä sit pitäisikö se korottaa siitä vielä, mutta mä en tiedä lähdenkö mä siihen vai kaivaa siitä ympäriltä, mutta onhan se nyt vankka, kun se on vissiin jonkun kiven päällä tossa, mutta toi ei oikein mun mieleeni, että se on suoraan tossa maassa kiinni. Täällä on näitä kivisoraharkkoja ja jatkuu. Siinä joku tommonen puunpalanen sitten pitää sitä. Ja sitten on tää. Mä kävin tosta naapurin joku tuttu katsomassa tätä. Ja me oltais vaikka rahalla sanottu, että hei tuu tekemään tää parannukset. Mutta hän sanoi, että hän ei koske tähän hommaan lainkaan. Ilmeisesti oli ollut sitten jo tarpeeksi tämän tyylisiä settejä, mutta siis sanoisinko, että tää on vähän horrori kyllä tää setti, että tää on varmaan ainoa, missä ei ole haljennut toi kivisoraharkko lainkaan. Kaikki ne on vinossa ja muuta. Siis tää itse mökki ei ole vinossa, että semmonen hauska tässä kyllä on, että ne on suhteellisen hyvin pysynyt, mutta jos niin kun menee kattoo totakin kulmaa, niin onhan toi aika jännittävän näköinen siinä, että eihän siinä kauhean, siis erikoinen justiinsa, että siinä on kivi ylimpänä ja sitten on pari kivisoraharkkoa ja näin edespäin. Täällä on puuta vähän välissä. Mut ajatuksena oli, ja tää just tää, joka täällä kävi sitten kattelemassa, ilmeisesti hyvin tuttu näiden hirsimökkien kanssa, niin sanoi, että kaivaa tohon kolon ja sitten valaa siihen vaan uuden jalan. Eli jättää nämä kakat paikalleen, eli nämä kakkajalat, niin jättää paikalleen siinä ja pistää noihin väleihin sitten vaan. Mä tiedän, että tää ei ole kauhean hääviä kaivaa. Se horrori varmaan olikin, minkä tähden se ei halunnut lähteä tähän hommaan mistään hinnasta ja näin edespäin. Ja tohon kanssa siinä on kätevästi vielä tämmönen puunkanto, mikä on tosi kiva irrottaa siitä sitten tuolta alta tai kaivaa. Ei siitä tule niinku mitään. Sitten sama juttu täällä. No en tiedä, tuolta voi saada tuolta hirsien takaa. Siis tässä on näitä vanhoja roskahirsiä. Niin voi olla, että saa pikkusen kaivettua sieltä ja näin edespäin. Mut siis tää aivan hirveä homma. Tai en minä tiedä, joku voi varmaan nauttiakin siitä, että tämmönen homma on tiedossa, mutta että mua ainakin näin niin kuin näillä taidoilla niin jännittää kyllä kovasti tehdä toi. Mä oon siis miettinyt semmoista, että esimerkiksi tässä niin porais vähän reikää tohon kiveen. Mulla on kuitenkin hyvä toi... Mikä tää on? Poravasara, niin. Niin poravasaralla tuohon muutama reikä sitten tai tankoja pystyy siihen ja sitten siihen laittaisi sen niinku valun ympärille. Mutta mä en tiedä, onko siinä mitään järkeä, kun mä en todella tiedä näistä jutuista. No sit kun saa vihdoin tämän videon ulos, en tiedä vaikka saisin nopeastikin, mutta että jos saan tämän videon ulos, niin otan kyllä mielelläni kommentteja siitä, että miten sen saisi sitten sen valun tehtyä tähän päälle. Mutta siis se ei riitä, että sanoo vaan, että on toivotonta. Muuten siinäkin on yksi juttu, että toi keskiosa ei tuottu yhtään millään. Se jossain kohtaa kanssa huomattiin, että olisiko toi kivi jossain kohtaa ollut tarkoitus tulla siihen, että se tukee sitä, mutta ei siellä ole minkäännäköistä tukea sille. Ja näkyisikö sieltä jollain tavalla sitten, että mitä siellä alla on. Mielestäni siellä oli tuulensuojalevyä tuolla alla ja sitten siellä villa. Mut joo, semmonen homma tuo ja sitä olisi tarkoitus sitten tehdä tosiaan aika lailla. Haluton ehkä tekemään tämän, mutta
se on niitä pakollisia juttuja. Onhan se sitten kiva, kun ne on siinä, mutta että olisihan se nyt kiva sisusta alkaa tekemään. Tuolla tosiaan näkyy ne reunat, että minkä näköiset ne on kanssa noin. Räystäitkö nämä nyt sitten on, niin ne täytyisi pistää kans kiinni siinä ja muuta. Mutta nyt mulla on mahdollisesti se ensi kesä on aikaa antaa rakkautta tollekin mökkerölle. Jos siitä saisi jotain muuta kuin ton verstaa, onhan se ollut ihan hyvä siinäkin hommassa, mutta ehkä se voisi vähän monipuolisempi olla näin niin kuin käyttötavoiltaan. Tässä muuten se, nyt sitten se nurmikko, mikä ne jotka Instagramissa seuraa, niin tossa on sitten se. Mut se ei näytä juuri miltään nyt. Hyvä.